Ciao, mä olen tervetuloa Skyverse Chamberin pelaajan täällä Freemissä. Ei vitsi, mun ei pitänyt hypätä sitä. Mä en halunnut pudota tänne, ei saa. Noin. Nyt on OP armorit. Nyt on bedrock ja bovi ja laavaa ja muuta. Slaisia. Miten ihmeessä? OP-karkki kuoli. Rip-karkki. Ei se olekaan niin OP. Mä luulen, että mä putoon tosta voidisille. Ei. Näin niin. Täällä ei oo waterbucketteja. No, me tehdään waterbucketteja. Juuri näin. How to make a water bucket. There's no way. Me lähdetään samaan aikaan pakoon. It's limu. Oho, tää vähän, tää servo on vielä. Okei, joo. Se oli etsiä. Kiitos kun katsotte. Ja tschüss.